Moro, se on Potatocraft tässä Survival Gamesia tänään tulossa. Ja alkaa. Vielä kestää niinku 1,5 minuuttia, että alkaa. Pitään sillä aikaa. Kyllä. Nää hetkinen kestää tässä näin, että alkaa. En taaskaan tiedä, miltä ääneni kuulostaa, mutta toivottavasti se kuuluu hyvin. En voi mitenkään luvata, että se kuuluu hyvin. Mutta toivottavasti se kuuluu. Tähdätään tuonne keskelle oleviin arkkuihin, koska siellä on kaikkein parhaat kamat. Ja ei. Mitä tossa oikeesti kävi? Pystyykö täällä lyömään toisiin? Pystyy. Ne ei ota hittiä ilmeisesti. Ja onks täällä sama kitti kuin Jans? Katsotaan. On sillä saman näköinen. Hitsi. Missä se on taas? Se pääsi varmaan peliin. No voi. Ja meidän pitääkin tässä odottaa. No kids on this map. Elikkä minä haluan mennä tonne siis. Koska haluan käyttää minun kittiäni, koska tänään minulla on SG Plussa kitti, niin siinä on akse ja sitten full, mikä se onkaan. Miksi kaikki matkii minun törkimykset? Oh. Sori. Tulis nyt vapaa peli. Running. Ilkimykset. Kotiellä. Koska minä haluan tänne. Siis tohon. Siis niinku tähän. Koska siinä ei oo kittejä. Sen nimi on, toi Origins. No joo, me palaan sitten kun pääsen peliin. Juu, tulin nyt sitten tähän näin äsken, missä ei voi käyttää kittejä. Mutta yritän nyt sitten seuraavassa pelissä saada. Oli meillä aikaa mennyt 4 minuuttia on niinku so you don't get any people. Joo. Oho. Sori tostakin. Joinet. Kenelläkään ei oo muuten YT. Ei mullakaan YT
Mikä sun? Kumminkin sitä. Pystyisinkö me laittaa? Onks? En tiedä tässä servulla onko. Joo, ei tänne tässä servulla. Ja seikään ainoa, että toi on. Vielä Mikä tuolla ylhäällä? Onko tuolla helikopterissa niin... Siellä on varmaan jotain arvokasta. Tai tuolla päällä. Voi olla. Ylläks mä tän yllä? Hauskaa. Paljonko jäljellä aikaa? 2 minuuttia. Tänä päälle. Ja kautta. Onko näin? Ei se kautta. Hide. Laitetaan kautta siitä. Meillä on nyt kumminkin aikaa tässä. Emme jaksa nyt niitä katsoa. Mikäköhän se oli kautta? Ei ollut chat. En minä muista. Enää minuutti. Enää minuutti. No okei. Siis... No itse asiassa en halua. Voisi sille, että pettää sen. Siis tajutte varmaan mitä tarkoitin, jos luitte tässä näin tuon chattiin tosta. Kohta pitäisi alkaa. Hetkinen, meillä on nää, kuka se oli se. Niin. Getix, eli se on. En mene näe sitä. Siis tästä on mennyt tästä videosta niinku ihan älyttömästi aikaa. Käännetään tätä enempää, niin sitten ei Noi kumala. Koska se nyt alkaa? 30 sekkaa. Ei kun. Noniin, hyvä. Ala. Niin. Leipä. Kamala. Tiedän, kultamiekka ei ole mikään maailman paras mahdollinen. Itse asiassa huono. Mitä ihmettä? Kaskota. En tee kautta hubia, kyllä tiedän mitä siitä tapahtuu. Hetkinen, en halua, että muut tulee. Lag.
15 minuuttia, sekuntia. Tuolla on arkku. Haluan sen. Ja sisällä voi olla arkkuja. Jes. Noitamme tuon häiritsevää. No. Niin hyvä. Apua, nyt me en oo edes. Mitä? Mistä nää tuli tänne takas? Mä otan nää nyt päälle, kun kerran ei olla enää. Ei olla enää. Ai. Sattuu. Yes. No. Yes. Joo. Mie voisin vielä käydä. Mie käyn. Todeta Flag on hauskaa. Teams on hauskaa. Mikä on yhden pelin pelaamassa The Wallsissa? Nähdään kohta. Noniin. Nyt ollaan täällä ja mennään heti peliin. Minä on punainen. Älä lagaa. Eikä tää. Tähän laki on ihan kamala. Mie en pysty. No voi hyvän aikaa. Eikä. Jos me en pääse tästä vähän. Joo. Hetki pieni. No niin, mennään nyt uuteen peliin. Ei mitään join. Nyt me on niinku vihreässä Teamissa. Hyvä. Ei tullut lagi. Ei oo mitään järkeä lumeesta kaivaa. Tänne mennään kaivokseen. Eka otetaan täältä muiden chesteistä kamaa. Nyt saadaan jotakin edes. Mikä? Tuo rasittavaa, mutta toi. Ei mitään. No, dirttiä. Sillähän me teenkin paljon tässä pelissä. Hyvä idea. No minulla on pikki. Ei pikki, kun akse, niin me saan sairaan nopeena. Emme noin. Miksi me en tätä voi ottaa? No, sitä ei sitten voi ottaa. Tää riittää. Jos jollain olisi lapio, ja mä saisin tehtyä lapion, niin joku saattaa älytä mun. Tästä näin. Tuleeko tästä lumipalloja? Ei, mutta. Joo. Olinpa minä tyhmä. 8 lumipalloa riittää. Nyt meillä on enemmänkin jo. Eiku hetkinen, en mä starttanutkaan.
En olisi tarttunutkaan. Sitten tämä. Pystyykö me tekemään tästä? Otetaan tää talteen. Emme varmaan tässä pysty tekemään sitä. Pystynkö me tekemään täällä, missä ei olisi lunta? Tässä näin. No en pysty. Tyhmää. Se olisi ollut niin kivaa. Ei. Jatkuva käyttö lataamisen aikana. Tai tehokkaan lataamisen eikä voi estää. On hyvä. Housut, nyt minulla on jo housut. Mitäs me nyt tekisinkään? Mä en enää mitään järkeä lähteä mainaamaan. Tosta me saan ton. Ei oo mitään hyvempää tai parempaa itse asiassa. Lihaa. Sen me huikin oli ekoalue. Otetaan paistumaan. Miksi tää mukaan laittais pää? Tän mukaan laittais pää. Niin ainakin laitan tän ihan. Okei. Ja nyt on täällä seinä. Seinä on rikki. Ei vaan siis. Seinä on auki. Ja meillä on lumipalloja. Jos joku tulee liian lähelle. No lähdetäänkö haastaa tää? Ei, koska apua. Apu. No. Se oli sitten tämmönen jakso tällä kertaa. Me palaillaan seuraavan jakson parissa, jonka me kuvaan tässä heti. Ja se on... Itse asiassa ei oo mulla. Nimittäin minulla olisi tämmöstä asiaa. En millään leuskinnalla tai millään. Mutta... Jee! Olen voittanut J-Kokin Special Meet and Greetin lipun. Ja sit mulla kävi vielä niin hyvä tuuri, että me voitin ensin J-Kokin, ensin Ultiksen ja Jopin tohon Special Meet and Greetin sen lipun. Ja sitten me vielä voitin J-Kokin siihen. Kuvitelkaa nyt mikä tuuri mulla kävi niinku. No. Joo, kyllä tiedetään, että käytät chattia. Chattia. No, se on... Moi moi. Tää olisi ihan hyvä tää tank. No, käyköhän tää teleporttaron? En tiedä. Täällä on varmaan speed. Luulisin. Tämä on mulla aika monesti ollut. Tää ei oo kertaakaan ollut.
Nyt minulla on siis täällä tää Classic SG VIP Plussa. Midas olisi hyvä. Archer olisi hyvä. Moi moi!